No niin, tervetuloa jälleen Massikka 61 luontovideoiden pariin. Ja tällä kertaa Massikka kuvaa luontoa sarjan kolmas osa, kunhan tämä oli muistaakseni 304. Tänään kuvataan ensimmäinen kohde, löytyy tosta. Ja tehdään tämmöinen käve, oi joo, millä sitten saa tarkennetta. Tosta vähän turkotettu tosta. Siinä on peltoohdake. Kukkii vielä. Nyt on syyskuun 24.9. päivä ja siinä on siis peltoohdake. Liian kauanhan tässä ei yhdessä kohteessa voi olla. Ollaan tämä mansikka kasvihuoneita tuossa noin. Ollaan täällä nyt tällä hetkellä. Kävellään tässä, katsellaan mitä kukkakasvia täältä löytyy. Ja ruska, siinä on seuraava kohde. Tuossa noin. Siinä on puna-apila. Puna-apila on siinä. Semmonen kukkii tällä hetkellä. Oo, tuossa on seuraava kohde. Kolmas kohde on valkoapila, se kukkii myöskin. Neljäs kohde on tosta noin rönsyleinikki, todennäköisesti rönsyleinikki tai niittyleinikki, jompi kumpi. Neljäs kukka oli siinä. No tuohon vähän kauemmaksi taas tuommoista, on parempi tuo kauempana. Niin tähän seuraava kukka sieltä löytyy. Neljä kukkasta olemme löytäneet nyt. Punapila on löydetty, tossa on viides kohde. Siinä on aitaa vasten viides kohde. Siinä on saunakukka. Viidentenä kukkana on vähän lähemmäs. Viides kohde. Viisi kukkasta ollaan nyt löydetty tähän mennessä. Tässä kävelee tänne. Mennään vaikka tänne päin. Tässä muuta täältä löytyy. Katsotaan täällä näin. Tuossa on mansikkamaa. Viides kohde. Viisi kukkasta ollaan löydetty. Siinä on hieno. Oh, wow, tää on uusi kasvi löyty siitä. Tässä näin tämmönen punainen. Että arvaa, tämä on metsäapila. Siinä on metsäapila. Suomen luonnonvarainen punakukkainen apilalaji. Metsissä enemmän elää. Viides kohde. Kuudes kukka tää. Metsäapila. Oi, tossa on sitten heti löyty seuraava kukkainen. Vau. Wow. Sian kärsämö. Tämä siis, oliks tää nyt seitsemäs vai menisikö tää? Tää menee ihan sekasin jo. Seitsemäs, kun mä en tiedä, kuinka kuudesta sitten. Pannaan seitsemäksi. Oi, tuolla on seuraava. Tuolla, oho, se on vähän hankalassa paikassa. Tuo kukka tossa on. Se on valvatti. Valvatti on siinä. Peltovalvatti. Se on kahdeksas. Tai se ei oliks, nyt muista enää sekasin mennyt numeroista. Kahdeksan, pannaan vähän kauemmaksi taas. Joka tapauksessa. Kukkanen kahdeksan kohan, niin tulis nyt sitten. Kahdeksan kukkasta. Mitäs tää löytyy? Tossa on ruska tullut jo. Haavan lehtiä. Onks kahdeksas? Siinä on haapa. Haavassa on ruska. Mikäs tää on? Tämähän on outo kukka, tää ei ukka. Mikäs tää tämmönen kukka on tässä? Ihan onkohan tää ollenkaan? On vähän tämmönen vaalee. Onks tää joku jännänapila tai joku? En tommoista tähän ennen. Tämähän on outo. Punapilan näköinen, mutta on vaaleammat lehdet. Onkohan tää? Ei tää punapila. Tämähän on ihan oudon näköinen kukkana. Tähän täytyisi tutkia. Tää on joku uusi laji ihan. Mikähän tämmönen kukka? Ei tää puna-apilan näköinen se on, kun tää metsäreunas kasvaa. Tää on tämmönen kauheen pitkäkin, se on tommonen, se kasvaa niinku, tää on ainakin 60 senttiä korkea, ihan tässä metsäreunas kasvaa. Olisiko tää joku jännänapila tai joku? Ei oo kyllä ennen nähnyt tänne. Ei oo kyllä puna-apila. Ei oo, valkoinen melkein tuo kukkainen. Outo. Tämmöstä tuo teettää, kun kukkia menee kuvaamaan. Löytää ihan nousia, mikä mä tarkennen. Tässä on tihkujakajia tossa ja mansikkamaata ja kylämaisemaa. Niin jatketaan tästä eteenpäin. Kävellään vaikka tänne näin päin. Tänne päin. Joo, ahdekaunokki olisi tavoitteena, mutta niitä ei ole tää päin. Niitä tuolla olisi ollut kyllä tullessani, mutta ei ollut. Tossa on punapila. Joo, tommoset valkoisia lehtiä noissa punapilissa. Täällä on aika märkkää. Tossu sitä reikiä. Nyt kävellään nyt tänne päin. Tää on sieniä vaikka löytyy. Täällä metsäreunassa.
Täällä olisin sitä ytökkiä kuvannut tuosta lehdiltä, mutta tähän aikaan vuodesta ei pajulehdit. On niin syksy jo, että ruskassa jo kaikki, niin ei sieltä löydy enää semmosia juttuja. Täytyy sitten seuraavan kerran vähän tämmöistä luontoretki tässä samalla tehdä tässä teille katsojilleni. Tämmöinen luontokuva, tämmöinen luontomaisema täältä meidän omat pellot. Tää on meidän oma heinäpelto tässä, missä olen niittänyt itsenne ja niittänyt alatalkkari tänne pellon. Ei ole video kuin alatalkkarivideo täältä. Täällä on heinäpelto. Itse olen kylvännytkin tämän pellon tästä heinättä ja kyntänyt, äästänyt ja kaikkea muuta silleen. Ja joskus takavuonna oli vielä mansikkamaakin tässä, että aikoinaan viljeli mansikkaa tässä. Mutta ei nyt ole vielä moneen vuoteen ollut mansikkaa. Joo, tällaista on. Jos joku sienikin voitaisiin tässä kiertää nyt tässä niin kauan kuin videossa on tulee täällä ei näitä kukkasia olevan täällä. Täällä märkä on kuin tossuissa on reikä, mutta eiköhän nyt tässä olisi paremmatkin kengät ollut jalkaa laittaa. Tullisin nämä kengät laitettua. Tää on kuluneet nämä kengät. Täällä on kastelurunko, putki tulee joelta. Joelta tai toi joeltunneksi puuttuu nyt 180 välistä, mutta joelle se normaali olois menisi. Joelle tää normaali olois toi putki menisi. Joo, tultiin tänne haapa-alueelle, tämmönen haavikko. Olen säilyttänyt, halunnut tässä pitää tämmöistä haapaa täällä. Elää noita furkulalajeja. Ja haapakiitäjä on täällä. Täällä semmoisena luonnolla elää tuolla korkeitten haavan latvoissa. Haapakiitäjä. Perhonen semmonen. Joka ei aika harvinainen nykyään, mutta olen nyt pitänyt näitä haapoja tässä. Tämmöistä haavikkoa tässä on niin mukava tämmöinen oma haavikko. Tämmönen. Siellä ne haavat nousee. Perhos jättimäisiä haapoja siinä. Siinä on semmoisia isoja haapoja. Semmoisia, missä ei mitään nykyään just missään enää olekaan tuommoisia. Olen halunnut pitää niitä täällä. Luontoihmisenä tykkään omistaa tämmöisiä haapoja. Jättihaapoja. Joo, semmoisia on. Ei ole tarkoitus kaataa, kun ne on perhostutkimuksia ja perhosia harrastan. Niin. Joo. Ei ole semmosia. Mitäs täältä löytyy? Tässähän oli niitä puita silloin metsästä tänäksi vuoden keväällä. Mut kukkasiahan täällä ei näy. Mennään nyt täältä ympäri niin kauan kuin videolla on muisti. Tässä on tää 18 minuuttia. Niin. Katsotaan nyt mihin asti tässä luontoretkellä niin ehdin tulee vähän tämmönen ilvi. Tuttikin risupuska naamassa. No, siinä on mitä. Täältä tossa on tuollainen viinimarja, omaa käyttöä olevaa viinimarja. Kasvatet isän kanssa kyllä laitettiin nämä puskat aikoinaan tähän pelloon nämä viinimarjan puskat. Tehtiin tänne. Muistan kun kynnin ja estin sitä ja isän kanssa mittailtiin ja katsottu kuvaapat. Tuotiin puutarhassa viinimarjat tänne sitten. On siitä ollut mukavaa. Mikäs nyt lähti lintu sieltä? Joku lintu lähti, iso lintu, oliko pöllö? Olisiko ollut pöllö? Lähti ihan ovelasti tosta. Tuossa niin semmonen pöllön näköinen. Olikohan se puulahtavassa istunut? Se äänikin taisi kuulla videolla tonne. Jännä, kun ei tietenkään tiedä mitä. Tässä on mun raktoritie tänne metsään. Joo, tämmöstä. Kuvataan nyt tämmöinen luontoretki. Vähän erilainen maisema tulee tästä tämmönen. Tämmönen vähän erilainen paikka, mukava perhosia, herukka perhosia tässä on, kun tässä on näitä herukoita ollut. Tässä on kyllä näitä kaikenlaisia perhosia lentelee, matarakiitäjiä lentää ja sellaisia lentelee täällä niitä raktoritieni tuonne metsään tässä. Tuossa on semmoinen perhoskeräily tai valokuvauspaikka, että keräily valokuvauspaikka, tuossa on lamppu, tähän saa generaattorilla sitten sähkön, että kun tuolta on sähköauttoja ja tunni, laittaa aggregaatigeneraattori tuohon taakke. Ja mulla on semmoinen 300-wattinen generaattori pieni kannettava, niin saa sillä sähkön tuohon lamppuun sitten, niin sitten saa lakana siihen vielä taakke, niin
saa valokuvaa perhosella, niin sitä jäänyt joskus siitä valokuvailu. Semmoinen saa tuosta maisemaa tuolta päin perhosia sitten siitä valokuvat. Joo, mennään tänne metsään tässä. Tässä on se mun metsätyömaa, missä on. Vielä olisi puita täälläkin vielä, saaketti. Täällä on jotain risuminen kompostoa. Tuolla on vielä tekemätöntä puuta. Täällä, mutta tässähän mä tein silloin niitä puita. Tuolta metsävideo tässä samalla. Vaikka nyt tarkoitus ollut tehdä tässä metsävideoa, mutta nyt tuli sieniä. Täällä ei kyllä enää näytä olevan. Tossa on vielä kanto. Kanto on siinä. Joo. Tästähän mä niitä puita keräsin. Täällä on nyt pystypuita kaadettavaksi, mutta niitä nyt en kaada vielä, kun täytyy ensi keväänä katsoa, tuossa mun työmaa jatkuu. Tästä mä oon kerännyt puut pois, missä kävelen nyt. Tässä ja puut, ai saakit, puut sieltä kuormasin. Siinä on vielä työmaata. Siinä on kasa jatkuu tuonne pitemmälle asti tämän reunaan ja sitten tuolla alhaana on lisää, mutta tässä nyt oli ensi vuodeksi sitten keräämistä ajamista taas lisää sitten pois täältä metsästä ensi vuonna. Voin tehdä vaikka vinssivideon sitten. Pystys on kanssa kuivasi, mutta niitä nämä on itse kaatamia tähän kasaan. Eli olen itse kaatanut nämä puut tänne ja sitten tästä tosta ajoin ton kai halveen tyhjäksi puut ja tultiin jouduttiin tänne metsään. Nyt tämmönen metsäluonnon yhdys, tossa on vadelma tullut siihen. Siinä on niin paha vadelmanryteikkö, että keväällä ja muutenkin on hirvikärpäsiä kaikkea niin syksyllä siis, että ei paljon viitti tehdä. Keväällä on paljon parempi. Nythän ne olisi kyllä pihlajoissa enää lehtiä. Tuossa on terttuseljäkin. Tossa on terttuselja. Tossa noin. Näkyy oleva terttuselja. Linnut tuonut, tai nykyään hän on luonnonvaraisia, hän on niin luontokasvihan sen terttuseljäkin. Täällä on vaahteroit kans, että vitti tuo kävellä paljon. On vaikea kävellä, kun on ne risuja ja kengät ei ole ehjät. Ottaa kaikki risuihin ja kengät kiinni. Kyllä tässä nyt kävelee. Tuohon tein tuollaisen traktorin kääntöpaikan, että kaadoin vähän puita pois. Sain pääsin pakittaa tänne päin traktorilla tähän. Ja tuolla alhaana olisi lisää puita. Vielä ton puolella olen saanut puut kerättyä. Tuolla olisi alhaana se vaan toista kautta. Tuossa olisi kyllä vinssihomma. Ton kasan, kun saisi ensi vuonna selvitettyä tosta. Ja minä tästä aika ison kasan ajoin sieltä pois ja tästä tosi paljon tein tässä hommia. Tämän pahimman kasan sain, niin tuossa olisi vielä toinen kun sain, niin sitten pääsin noista yksittäisiä puolta. Muualla metsässä oli joku yksittäisiä puita. On siellä jo vähän olen kaatanut, mutta että aika paljon yksittäisiä. Kerään nyt ensiksi nämä irtopuut, jotka on niin kuin kaatuneet, tuulen kaatamia ja omat kaatamit pois tästä mäestä. 3 hehtaaria tässä kotona metsää, että muualla on sitten lisää metsää, että kotona nämä kotimetsämme puut. Ja sitten ottaa vaikka kaataa sitten tuosta ne tarpeen mukaan lisää sitten siihen puita. Tekee lapeja ensi vuonna katsoa, jos hän ei saa myytyä, niin sen mukaan tekee näitä sitten puiksi. Silleen. Mennään tuo kautta, mistä tie on. Tää kauankohan tämä video kestää. Tiedä. Tässä nyt muuten. Niin. Tai no, niin mä usko, että mulla on videolla riittää isakutti, kun törmää näihin. Risu, mennään tästä kohdin vaikka tänne. Mennään kattoo nyt. Vai mentäisikö tonne päin? Vieläköhän mulla on paljon tätä videoa nauhaa jäljellä. Tai nauhaa näis nykyään. On nauhaa. Tämähän on muistikortteja nykyään. Mennään tonne päin kuitenkin. Jos sitten kun loppuu video, niin sitten loppuu. Sitten loppuu. En mä viitti tonne pihaa päin nyt mennä tässä kuvaamaan, kun siellä on mitään kuvattavaa. Metsä, kun luontoretkellä ollaan nyt. Luonnon kuvaamisesta tänään. Sehän on homman nimi, ei kun Ilja. Mennään tuommoista polkua tuossa metsässä tuonne toiselle puolelle metsäaluetta vähän aikaa. Siinä aikaa kun video riittää toi 18 minuutissa. Mennään tänne vaikka. Tässä varovasti menee, kun olisi ehjä kengät, niin ei olisi kaikki ryhdy. Tässä on puita. Tästä näin, no tästä on raktoritie tässä mulla tässä. Tossa olen vähän kaatanut tuohon puita. Kaatoin punamerkkiset, tossa on tarkoitus kaataa. Joskus piti kaataa, mutta jäi kaatamatta. Tossa olisi vähän kaatamista. Tai ajamista siis. Kaataan sitten vähän lisää tästä, kun teen tästä sitten. Joo, tossa on tuommoista jännää kiven päällä. Tuommoista
mikäs jäkä, jonkunlainen saniaiskasvi, metsäimarre tai joku vastaava. Ketuleipiä olisi siinä. Tuossa on ketuleipiä. Niitähän voi syödä, noin ketuleipän lehtiä. Voi liikaa syödä, kun niissä on semmoista ainetta, semmoista happoa, että sitä ei liikaa paranna syödä. Mutta täällä on puu edes. Pääsee kohtaus puun yli, vaan miettiinkö mennä. No kun se nauha vielä jatkuu, niin kaisi pitää mennä. Sitten tänne metsäpuolelle. Metsä pannaan vähän, kuinka päin tätä tarkennan. Noin päin. Tämmöistä metsäluontoa meillä tää. Tässä on täpläpapurikkoja ollut tässä alueella. 20 pistettä. Harvinaisuus 100 pistettä, erittäin semmoinen aika harvinainen perhonen. Täpläpapurikko. Oho. Siellä on kun tikka kuorinut puuta sieltä, tikan kuorima. Ei noin korkeeta, mikä karhukuori. Se tikka kuorinut. Joo, tässä menee tämmöinen polkumetsä. Mulla oli ennen vanha täällä perhoskeräilypaikkakin. Tai siis valokuvauspaikka. Tein semmoisen rakennuksen tänne, mutta olen purkanut pois se, joku oli niin hankala käytettää jo. Silleen tää pellon metsässä. Tähän rakensin semmoisen. Olisahan se on kiva oma tavalla olla. Tässä se oli, tossa kohdin se oli semmoinen rakennus tuossa puissa. Oliko se tuo puolella? Taisi olla noissa puissa. Joo, semmoinen oli. Täällä on tämmöinen metsä. Metsäluontoa. Nyt saadaan tässä videolle vähän sen tämmöistä mäen kalliopäällystä. Täällä on kalliomäki. Kalliomäki ja vähän vaikea kävellä tää, kun no kengät niin huon. Kuntokaa ei oikein hyvä. Hilko, epätasainen tää paikka. Täällä on mäen päällys. Koivukin kaatun siihen. Täällä on tämmöistä luontoa. Pääsenkö mä täältä tuon tuista kautta, mä niin kaukana jo. No, yllättävän kauan se 18 minuuttia kestää. Sammalt ja mustikkaa ja puolukkaa. Saakit kaatua. Kamera yhden käden, kato kiinni kamera, niin täytyy yrittää yhden käden tasapainoa tässä. Joo, sieniä täällä on kans ollut. Tatteja nyt ei taida enää tähän aikaan vuodesta olla. Tatteja täällä näin. Tuommoista. Se on vähän haukeampaa maisemaa tässä. Tässä te voitte siellä katsella sitä. Tämmöistä pääsette tämmöiselle luontoretkelle, jos vaikka itse olette siellä jossain kaupungissa asutte jossain kerrostalossa, niin sieltä on vaikea päästä luontoon. Täällä sitten minun luontovideonipa mukana pääsitte luontoon. Kävelemään tämmöisen metsämaisemaa. Tässä ei ole koskaan ollut hakkuuta. Ei koskaan. Siinä on vanhempi sieniä jo huonoksi.